Yeah. Karma. Yeah. Yeah. BVP. Totta kai. Tässä on elämäni. Let's go. Elämäni ei oo samanlaista kuin Lindemäni. Se on erilaisempaa. Enkä tarkoita, et se olis paskempaa tai parempaa. En oo edes kiinnostunut Lindemänis jotenkin. Aina eksyn sinne. Mitä mä nyt selitän? Ei kukaan otanu, et puhun siitä. Ja heiterit varmaan taas disliketti. Tän elämäni on ollut ramppaamista ja jatkuvaa väsynyttä paskaa. Eli pitää koulussa maanantaista keskiviikkoon 8 olla ja pitää se jopa jaksaa. Pelaaminen on parasta puuhaa, mut kun pelaa liikaa, niin se alkaa ole pelkästään turhauttavaa. Lätkätreenes on itsekäitä pelaajia, jotka syöttelee vaan kavereille. Kohta en jaksa enää lähteä minnekään treenille. Hei! Oh, yeah. Let's go, let's go. Tässä on elämäni. Tässä on elämäni. Tässä on elämäni. Hei! On hyviäkin puolia, sillä en oo köyhä enkä myöskään rikas, niin mulla on helpompaa myös. Mutta kun on aikuinen, niin on vaikeampaa, kun pitää joka päivä tehdä duunityös. Tässä on elämäni, tässä on elämäni, kyllä tää on mun elämäni. Yeah, yeah. Tässä on elämäni, tässä on elämäni, kyllä tämä on elämäni. On masentunut, mutta ei välillä kivalta tunnu. On mulla kavereita, mutta niillä on aina menoa. Enkä oo nähnyt vähän aikaan enoa.